No jes, vau, miten hyvä, ei tehdä enempää, ne oli hyviä pätkiä. Vaste. Sit, no se oli parempi. Hyvä, no just näin, nyt kun sä tukelit. Sit, oi miten hienoa. No joo, se oli vähän hassu. Sit, vau, noin, todella hieno, se oli hyvä. Oi, miten hieno! Sit, vau! Sit, vau! No, hyvä! Tähden! No jees, siellä se oli! Niin, siitä ei saa.